Terve. Nyt on kuulkaa vaalikampanja jo käynnissä, niin rankkaa homma, että välillä piti tulla vähän lounaalle tänne. Nämä suklaalehtikeksit, ne on mun ihan parasta herkkua. Kyllä on muuten hyviä ja kahvin kanssa mennään. Niin, viime päivinä kepulaiset kaiken maailman Hanna-Kaisa Heikkisten johdolla on kovasti olleet kokoomuksen kimpussa tämän sote- ja maakuntauudistuksen kaaduttua. Mä ymmärrän, että kepulaisia harmittaa, että tämä maakuntauudistus nyt ei toteutukaan, eivätkä ne saa niitä maakuntiaan, mutta kannattaisi kuitenkin aika sivistyneesti käyttäytyä siitä huolimatta. Meitä on syytetty takinkäännöstä, ja sehän on ihan totta, että kun me oltiin sovittu Sipilän hallituksen ohjelmassa ja vielä silloin syksyllä 15, että tulee tällainen laaja maakunta- ja sote-uudistus, niin kun meillä kokoomuksessa on tapana pitää kiinni siitä, mistä on sovittu, niin sitä puolustimme. Itsekin olen tässä talossa ja kentällä käyttänyt lukuisia puheenvuoroja tuon kaatuneen uudistuksen puolesta. Mutta sitten kun se kaatui ja tämä yhteisymmärrys raukesi, niin me olemme totta kai riisuneet sen hallitustakin päältämme, emme ole kääntäneet sitä, vaan sen alta on paljastunut kokoomustakki. Ja nyt me olemme palanneet näihin alkuperäisiin tavoitteisiimme ja kantamme on selvä. Me emme halua tähän maahan uutta maakuntahallintoa, ei tarvita valtio- ja kuntien väliin uutta hallintoa. Me ei haluta uusia vaaleja, oli ne sitten nimeltään maakuntavaalit tai sotekuntavaalit. Me ei kaivata tietystikään uusia poliitikkotoimielimiä ja näiden elinten johtajille uusia poliittisia avustajia, eikä me tietystikään kaivata tähän maahan uusia veroja. Ja näillä nyt mennään ja saavat muut, lähinnä demarit, vihreät, muut perustella, että miksi ne yhtäkkiä haluukin tähän maahan tällaiset maakunnat. No, me haluamme kehittää tätä sote-palvelujärjestelmää nykyjärjestelmän pohjalta, kuntapohjaiselta pohjalta, mutta kuntien yhteistyöhön kannustaen ja ehkä sitten ajan myötä parin vuoden päästä, ellei riittävää yhteisymmärrystä synny ja laajempia hartioita synny, niin silloin pitää miettiä muita keinoja, miten näitä kuntayhtymiä esimerkiksi voisi edistää. Meille ei todellakaan ole tärkeintä se, että saataisiin uutta hallintoa, joka nyt tuntuu olevan kepun ja demareitten ja vihreiden mieleen. Meille tärkeää on se, että ihmiset pääsee jonoista hoitoon. Niinpä me olemme esittäneet ja ajamme, että sitä hoitotakuaikaa tuolla perusterveydenhuollossa reippaasti lyhennetään. Tänä päivänä, sen jälkeen kun on tarve arvioitu, sä voit joutua 3 kuukautta odottaa sen kipeän selkäs kanssa ennen kuin sä pääset lääkärille. Tätä aikaa olemme supistamassa 1 kuukauteen. Sekin on pitkä aika. Vielä lopuksi tästä aiheesta, sivumennen sanoen. Amerikalle me nyt kehutaan ihan oikein, miten hyvä terveydenhoitojärjestelmä Suomessa on äideille, lapsille, kaikille. Ja se on aika hyvä. Mutta se on riittävän hyvä, jotta siltä pohjalta kannattaa nyt lähteä kehittämään eikä rakentamaan näitä hallintohimmeleitä. Ja sitten vielä näiden vaalien kuitenkin tärkein kysymys. Gallupien mukaan suurin puolue joko demarit tai kokoomus. Meillä on kaikki saumat saada demarit kiinni ajaa ohi. Teidän pitää päättää, haluatteko te nyt, että seuraavan vaalien jälkeinen hallitus on Antti Rinteen johtama lisää veroja, lisää velkaa, lisää työttömyyttä? Vai haluatteko, että seuraava hallitus on Petteri Orpon johtama, joka tarkoittaa sitä, että ymmärretään, että hyvinvointiyhteiskunta ei viime kädessä perustukaan veroihin, vaan se perustuu työntekoon ja yrittäjyyteen. Ja verotus on vain keino, jolla osa työnteon ja yrittäjyyden hedelmistä voidaan ja pitääkin käyttää yhteiseksi hyväksi. Ei muuta. Moi. Hei, onko näitä keksejä vielä lisää?